Ari Tommiska, missäs me ollaan? Täällä me ollaan mun privaattimuseossa, eli tietokonemuseo Atan tiloissa, että se on parissa kerroksessa kaikkea retroon liittyvää. Ihan laidasta laitaan ihan ensimmäisistä tietokoneista. Apple 1 tosin ei ole, mutta ihan ensimmäisistä laitteista ja aika tuoreisiin. Pleikkari Vitonenkin löytyy, tosin ei tästä tilasta. Okei, tällainen. Onko hyvä peli? Ei. Sulla on tässä vähän Nokia-puhelimia. Joo, se on vaikka mä kerään tietokoneita ja pelikoneita ja se on se pääasia, niin suomalaista Nokiaa ei voi ohittaa, että sen takia näitä on. Mun silmään pisti tietenkin tämä malli, mun ensimmäinen Nokia-puhelimeni. Tähän taisi mahtuu ehkä alle 20 kappaletta, ei edes sitäkään, ehkä 10 kappaletta MP3-biisejä. Tässä on sitten mun ensimmäinen puhelin. Halloo. Vieläkö siellä on ketään? Se on vähän tukevampi, saanko mä kokeilla paljon tätä? Joo. Siinä on akku puuttuu, se on vielä puolta suurempi, kun siinä on akku ja sitten antennit tulee tohon. Ja kyllä tää on niinku. Joo, mä en ole varmaan ollut syntynyt, kun toi on tehty. Et varmasti ollut, joo. Aika moni meistä pelaajista tuntee Nessin. Nintendo Nessi, mistä alkoi Suomessakin varmaan se kotitietokonebuumi. Niin siihen liittyen on suomalainen porukka, jotka on kääntänyt pelejä suomeksi ja tehnyt suomi-pelejä. Tuossa on esimerkiksi Super Mario Bros. 3 ja Super Mario Veljekset 3, eli tämä on suomennettu. Tosi hauska. Joo. Täällä on ihan, niin kuin esimerkiksi tätä peliä on 10 kappaletta ja tämä on numero 2 niistä. Mutta nämä on ihan sitten niin kuin suomalaista tuotosta, että joku ajattelee, että tällä vuosituhannella on tehty ihan niin kuin uusia Nessi-pelejä, ihan alkuperäisesti paketit. Katsokaa tämä kuvitus. Käydäänkö laittaa koneeseen? Joo. Aasipelit 2017. Kokeillaan yksin pelaajaminen. Hänmies. Juoksukaljat. Ja siitä lähtee. Ei sulla on siellä, joo. No niin. Toi vasemman puolen. Ai, että siellä oli kalja nyt. Siellä on kalja. No niin. Juoksukalja. Hyvä, ja siellä on lisää kaljaa. Olutveneily. No artikkeleita, jos saa laskea niin kuin manuaalit erikseen, niin yli 10 000, ehkä 12 000. Mulla on siis muuallakin vähän tavaraa varastoissa. Mutta koneita on noin 1100. Pelejä on 8-9 000 ja sitten manuaaleja on 1000 ja kaiken maailman lisärompeita on monta sataa. Joskus mä laskin, että noin 12 000. Ja älä kysy, onko pelannut kaikkia pelejä. En ole pelannut. Tässä ollaan harvinaisen Sol-tietokoneen ääressä, eli tämä on maailman ensimmäinen integroitu tietokone. Eli Intel julkaisi aikanaan 74 80 prosessorin ja 75 julkaistiin Solli-kone. Ja tässä on kaikki tietokoneen ominaisuudet kunnollisessa sinisessä metallilaatikossa ja puukyljissä. Ja tässä tosiaan oli videoliitäntä, eli sai telkkarin RF-liitännällä kiinni. Tässä on kasettiliitäntä. Ja mä löysin vielä sopivasti väreihin sopivat lisäkamat tohon. Ja tää on ihan, sä otit tän koteen, laitat telkkariin kiinni ja käynnistit, niin täysverinen tietokone. Remedin lavastajat oli yhteydessä, mä lainailen eri paikkoihin ja vuokraan laitteita. Ja siellä oli joku graafikko luonut siihen peliin tietokoneen. Ja kuinka ollakaan, se näytti just tältä HP:n koneelta. Ja tähän hommattiin näyttö päälle. Tuommoinen monitori, joka sopi väritykseen, hän vei mennessään sinne lavastuspuolelle ja siitä tehtiin Remedissä, kun on niitä vanhoja tietokoneita, tai siis tuossa Control-pelissä on niitä vanhoja koneita siellä ympäristössä, niin ne on tosta koneesta tehtyjä, eli toi on käytetty siinä niin kuin esimerkkinä. Ja sitten mä sain itse asiassa arvostan todella korkealle, niin tässä on Control-peli Pleikkari 4 ja tässä on kuulemma päätekijöiden nimmarit. Niin justiin. Tämä on mulle niin kuin parasta kiitosta, mitä voi saada, kun lainaa jotain tollasta.
Tässä on Magnavox Odyssey Run 1 vuodelta 1972, eli ensimmäinen pelikone aikaansa paljon edellä. Eihän se ole mikroprosessori ollut, mutta tässä oli vaihdettavat kasetit, eli se yhdisti johtoja ja sitten muutti vähän valopisteiden liikerataa TV-ruudussa. Ja siihen aikaan, kun koneen tehot ei riittänyt, kone ei tehnyt paljon, mutta mielikuvitus teki. Eli tässä paketissa on TV-ruudun päälle laitettavia kalvoja, joilla muodostetaan jääkiekkokenttä tai ruletti. Ja sitten tällä, kun pantiin peli pyöriin, niin sitten TV-ruudussa se yksi valopiste pysähti rulettipöydällä. Sitten sulla oli tässä nappuloita ja täällä on leikkirahaa ja kaiken maailman juttuja täällä mukana. Eli tässä rakennettiin se semmoinen tietokonefiilis alkeellisella laitteella, mutta paljon rekvisiittaa. Yksi näitä elämäni kohokohtia, eräs herrasmies lahjoitti mulle tavaraa ja sitten sanoi, että tässä on sulle tämmöinen salkku. Ja et kun joskus käy niin, että sä avaat salkun, niin sitten siinä on oikeasti jotain aivan uniikkia. Niin itse asiassa tässä salkussa on Telmac, eli suomalainen Telmac-tietokone. Tämä on mallia 1800. Ja tämä on eräälle herrasmiehelle tullut kotiin. Ja tämä paketti on avattu, mutta se pointti on se, että tätä ei ole koottu. Siihen aikaan tietokone koottiin ensin itse, sitten sun piti rakentaa virtalähde ja sitten sun piti hankkia jostain näyttö. Niin tämä on kokoomatta paketissa, tässä on ohjeet, tuolla on emolevyt alla ja mä oon 98,2 ja murto-osia varma, että tämä on ainoa maailmassa. Tämä on suomalainen, harvinainen ja se, että tämä on kokoomatta. Ja mun yleisvitsi on siis se, että mä kokoon tämän joku päivä. Eli en kokoa. Tässä on vielä hauska. Kyseinen herrasmies on säästänyt kirjeitä, rekvisiittaa, esitteitä tästä koneesta. Tämä on aivan täydellinen laitos. Nyt se suljetaan noin. Okei, tällaisen mäkin muistan omistaneeni joskus. Siitä on vähän aikaa. Tämä on Nokia Booklet 3G. Eli ihan täysverinen tietokone, yllättävän siisti kaikin puolin. Ja tässä on ihan modernit liitännät. Mä en muista nyt ulkoa, milloin tämä on tehty, mutta kansi on pienolakkaa ja niin poispäin. Eli on makea laite. Eli vähän jotain muuta Nokiaa, mihin me ollaan totuttu.